tultiin drillaamaan. FT Juoppo Joonas. Ja minä itse. Säemmää. Huhtele, puhu jalapenosta. Jalapeno on semmoista saatana. Se on vähän niinku ganja. Se on semmoista helvetin paskamakusta, semmoista aika happamamakusta ja ihan vitun tulista. Se on homeessa. Onko se homeessa? Oh. Mitä näytä? Homeinen kyls. Ei saa. Welcome to Jamrock. Welcome to Jamrock. Älä sylji. Nää. Whopper out of destruction. Eikö? What the fuck? Tulee ihan saatanan tylsä video tästä. Toivottavasti joutunen katselemaan vaan. Tää olla. Tuo kolmas jätkä jossain tuossa ei halunnut videon. Kolmas jätkä ei halunnut videon. Mikä vittu tuo on? Joo, se vähän purssas. Ota ne kaikki purut siellä sisään. Oot vaan kiristänyt. Ensinnäkin täällä on ihan täällä yhtään puruja. Niin. Sen takia kai sätkä onnistu. Älkää puhuko tuomista. Ei YouTube. Äiti saattaa katsoa. Äiti saattaa katsoa. Niin, ja äiti saattaa katsoa, että onko se siellä pesukoneessa se sun paitas vai ei. Eikö tee se kiinnittää sun? Onks tyyny hyvin? Miltä se peitto näyttää? Annapa sun rissla, mä käännän sut täällä korjalla. Rissla. Rissla. Pahoja poikia. Hui, saatana. Meinaa palaa meinaa. Vois mennä vähän tiipikimään. Lashan tossa palaa saatana. Siinä on makkaraa. Martinin puukko. Vittu! Mikä tippu? Tuuli pisti perseen. Tuuli tippu. Hei, rissataan. Tälleen pelataan CS tulevaisuudessa. Tälleen pelataan tulevaisuudessa CS. Jos käydään sitä 20 minuuttia vaille 2. Taisin myöhästyä. Me pelaan CS. 3D CS, saatana. Ja tiesittekö se, että CS on tämmönenkin toiminta, että voit ottaa puukon näin. Tälleen näin. Hiljaa, minä pelaan CS. Sanoitko meikä mihinkä sä Nacho!